Tänään ollaan täällä Helsingissä, täällä Tähtitorninmäellä, ja keli on mitä hienoin. Valitettavasti ollaan oltu tuolla sisällä kuitenkin koko päivä studiossa kuvaamassa. Kuvattiin semmoista kohtausta, missä minä ja Aara käytiin ensimmäistä kertaa esittelemässä meidän oma esikoinen Nikolakselle. Ja... Olkaa hyvä! Tämä oli viimeinen kuvauspäivä mun osalta. Ja toistaiseksi ainakaan vielä on mitkään hirveän haikeat olot. Et myös sanoin tuossa kaikille, että pitää nähdä mahdollisimman pian, että tässä on tällä viikolla jo mahdollisesti karonkka, että ehkä siellä sitten. Mutta on ollut kyllä erittäin mukavaa ja ihan loistava kokemus. Et varsinkin nämä ihmiset, niin kuin aikaisemminkin maininnut, niin tosi hyvä porukka ollut kyllä.